Morjesta. Aivan. Täällä on joku aluspaitaja merinovillaa päällä. Mitäs toimii? Rainstop-lahkeet ei ole mikään läpi. Ihan täysin vedenpitävä. Ei huomaa, että satas. Tuntuu, että tossa auringon paisti aina. Tää vois mallotella. Tää semmoista. No niin. Toimii. Se joo. Mut okei. Nyt Toni. Tässä on tässä on lenkkeni uusin palkitus Aaro Lampela. Totta, kerro vähän itsestäsi jotain. No mitä? Mä oon Hämeenlinnasta ja juon kahvia tosi paljon. No okei. Okay. mitä sä sait nyt täältä? Täällä on tämmönen värikäs sateenkaari asu. Tää on luultavasti mun lemppari. Mapeelta. Kun mä pääsen kotiin Mapeelta, joo. Ekolta ja PR Litsumilta aika laadukkaan tuntusta settiä ja ihan kaikkea, mitä ihminen voi toivoa. Yeah. No ottaa sitten vähän uutta kypärää, pakko vähän haippaa tästä näistä, kun tää on ihan... Itestäkin oli kiva saada tänään uusi kypärä, niin täällä on niin laaserit tämmönen kuin Genesis. Superlaitti kypärä. Totta, jep. Sitten niin Oskari tässä lähes laittamassa. Pelo tosiaan jalkaa, koska tuostaa vettä. Laittaako teki? Niin, no laita kun mie lähden nyt lenkille. No niin, Julle. Kerro meille sun salaisuus, miten sä pysyt niin kuivassa kunnossa. Mie sanoin sen äsken, että se on se maapähkinävoi. Missä on paljon maapähkinävoita, niin mie uskon, että se on se juttu, miksi toi... Joo, itse tämmöisen osa sanoa. Se on metsäkaurin viulu 60 asteeseen sisälämmit ja sitten rosmariinin sijapoissa ja pippurissuolassa ja punaviinis, niin se on se. Just. Nyt on vähän kokus on. Teet sä oikeesti jotain ajanesittely? Teen nyt siusta. Oskari Kolehmainen. Monta vuotta vanha sä oikein oot? 18. Mikä on sun lempiväri? Voi vittu kysyä jotain muita kysymyksiä. Tykkään kissoista ja salmiakista ja tähtitaivaista ja leffailloista ja akuuttisista soittimista ja lautapeleistä ja granaattiomenista. Juu, ei kiitos. Jotain tämän sanon, jos menee AdSense juu. Mikä on tapahtuma? Ai mikä on tapahtuma? Niin. Rosendal GP. MP. 1.5/5. Sale. Joo, no en. Toivottavasti te vähän siinä kammassa, kun aloitan auton. Joku on mun ohjaaja. Menee tosta rappuset alas vaan. Nyt menee vaikka. Olisit peruuttanut vaan. Täällä ollaan. Tää on hyvin. Tapsa on vetänyt kyllä pikku yllätyksen sinne alamuuttaan. Joo, mä katoin sitä videota. Mut ei siinä onneksi sitä metallisiltaa enää. Se vähän helpottaa siinä. Tämä on hyppi. Stilli vai video? Eikö tää ei ole video? Joo, eka kisa takana ja itsellähän nyt ei lähtenyt ihan niin hyvin, mutta... Oli tää hyvä isku, Julle. Joo, vetäisin jotain pölyä vähän henkeä ja... Joukkoina ihan hyvin. Ja sä olet toinen. Ei hyvin. Mun nimeä huudettiin niin kovasti, että mä iskin. Kaikki veikkaa, että ne osuu. Minkäs teet? Mister Vuori on kanssa. Ei tullut niin uusinta sooloa viime syksystä. Joo, ei millään voi tulla. Kaas kuinka kovaa. Sieltä tulee ihan nämä.
Joskus elämä hymyilee ja tänään ei hymyily, mutta kyllä me tästä noustaan vielä.